Eihän se, niin, sillähän. Ai se on niin valtava se ero. Joo, eikä se edes maksa hirveästi. Että mä en tiedä sitten, miten nämä latausjärjestelmät sen sallii, mutta... Että... Niin. Sehän on ihan aidosti kuormattavuutta. Kyllä. On. No, tosiaan ei tämä ole roiskinut mistään mitään, että ainakaan näyttäisi siltä. Näin sanoisin kyllä, että mä ainakaan. Joo. Ihan hyvä.